Moro kaikki. Tiedä sillä. Me lähdettiin nyt just tänne kauppaan. Niin. Joo. Tää on aika hyvä taskulampu. Ei tää oo. Mulla oli hyvä. Mä en muista mihin se. Oliko se kuin pitkälle? Siinä oli se, että sen pystyi laittaa tosi lyhyelle tai tosi pitkälle. Joo. Se näkyy niinku tästä. Tää niinku tonne päätyyn asti. Se oli aika källe. Mut jos te tykkäätte näistä videoista, niin sitten laittakaa kommenttiin, niin me tehdään näitä lisää. Tää on nyt meidän eka video, että toivottavasti tykkäätte tästä näin, mutta Meillä on nyt yksi shortsikin, mutta sille ei oo paljon vielä näyttökertoja. se on aika paska. Niin, se oli vaan semmonen pikku tiedote. Piti keksiä jotain semmoista alkutekemistä. Häh? Nyt täällä on Sitten mitä mä voin sanoa, että jotkut voi tunnistaa meidät tuolta Maukkaat-kanavalta kautta Kuiva-kanavalta. Ne sieltä voi jotkut tunnistaa, ketä me niinku ollaan. Joo. Vihdoinkin tehtiin oma kanava. Jep. Ja te varmaan tuutte näkee Jaskaa Josassa vieraana, mutta me tullaan varmaan tekeviä näitä paljon. Otetaan meidän ensimmäinen kunnon video. Niin, ja ei semmonen, että kun yleensä meillä on Kuivalla ollut tapana, että siinä on aika paljon kaikkea pelleilyä koko ajan. Ja kuvaus näyttää tältä näin. Niin me ei tehdä nyt semmoista, vaan semmoista ihan kunnon niinku. Älä seikkaa sitä kameraa. Mut niin, semmoista kunnon video. Mutta mä voin sen sanoa, että kun on ollut ennen vieraana Kuivalla, niin mä tiedän jonkun verran mitä tehdään. Ja voidaan sen sanoa, että jos te ootte kaljoja, niin te ootte sileitä. Kuurous. Mutta se on aika hyvä vitsi, koska vielä luokalla yksi Veikko nimenen äijä. Ja kuka veti salaa kaljuks, niin se sai siitä 5, niin mä sanoin sille vaan, että tää olisi mennyt vasta 50. Täällä. Tultiin just kaupasta. Ei tarvitse kysyä, mihin meillä meni kaikki rahat. Mä otettiin 3 asiaa. Niin tästä näitte jo yhden, mutta ette tiedä. Se kuka arvaa. Se on myös toinen. Se kuka arvaa, mikä se viimeinen on, niin saa Kunnia-arvo meille. Joo, me vedettiin tuossa just meidän juotavat ja oli hyvä. Nyt me mennään himaan, vedetään pizza. Ei. On niin jami. Meillä tulee vielä sitten joku päivä tässä näin ne lisää videoita. Ehkä tänään vielä kuvataan voi jotain, tulla. mutta Tuleeko se samalta tähän? Niin tästä. ehkä. Koska muita jos ei, niin sitten tästä tulee aika lyhyt video. No joo. Joo, nyt te näette vielä jotain, mitä me tullaan tänään. Me varmaan vedetään tästä sellainen pieni vlogi. Joo, tää on semmonen pikku vlogi, niin kuin sanoin. Tää piti eka olla vaan kauppavideo, mutta kun tästä tulisi ihan hitsin lyhyt, niin liitetään tähän samaan nyt vähän muutakin. No, tää on nyt vlogi ja nähdään sitten meillä. Joo. Moro. Ja mitäs meidän pitäisi tehdä? Ai että meillä on kyllä chillimaja. Täällä me tullaan viettää meidän yö. Chillimestä. Muuten mä en tiedä missä on meidän Hirro Hakkarainen. Me tehtiin tähän tämmönen hyvä viritys. Tiedätkö missä meidän Hirro Hakkarainen on? Venäjässä. Tämmönen. Missä meidän Hirro Hakkarainen on?
Johon täältä se puuttuu? Meidän bossi puuttuu täältä. Boss, heitikö sä sen tänne? Hyvä löytö. Tää on meidän bossi tässä. Tää on meidän bossi. Mä annan ehkä sen nukkua. Joo. Ja me ei laiteta lapsellisia. Ei mitään. Käytiin muuten tuossa saunaskin, oli kyllä hyvä. Illi laittoi mulle vähän hävittäjä. Ihan vähän vaan. Hävittäjä tietää. Tuleeko tää ole niinku, onks tää nyt niinku valmis tää koko? Joo. Kai. Joo. Niitä on ihan paljon, me Jos, vielä tähän. sit kun tänne tulee muutoksia, me sit näytetään niitä vielä. Sitten täällä on täällä valot. Ne Me ei ole vielä niitä pimeitä. asetettu. Ne on nyt tuo tolleen, miten? Me asetaan ne kohta. Mut se on ihan hyvä, että täällä on pistorasia ja tämmöstä pystyy esimerkiksi lataa Tää on puhelimeen. me olemme täällä kerran ennen nukuttu. Tää on aika hyvä. Niin joo. Ja tää on mä omistan tää alue. Mulla tuli yksi juttu tästä mieleen tästä, No. kun me viimeksi kuultiin. Se pidi sen 5 minuutin puheen tuolla kulmassa. Ja sitä... Video Tuliks? ei julkaistu. Niin joo. Ei kun niin oli. Ja me käytettiin ihan sikana aikaa. Ja se tehtiin. Siinä oli paljon kaikkea. Tää video tulee ainakin. Ja. Mutta me varmaan luetellaan tästä vielä vähän asioita ja niin. Joo. Muuten laittakaa kommentti, jos muistatte Illi. Musta tuntuu, että jos on kattonut kuivaa, niin muistaa kyllä. Koska Alkoi alustakin. oliks kuivalla se video, kun me maisteltiin kaikki linnut? Joo, Se kai. kun Mutta Dr. Pepperi, muistatko? me ei kai julkaistu sitäkään. Ei kun niinku, eikö siinä ollut sit se, kun me tehtiin vähän semmosia Joo, ei juttuja. tarvitse. Ei niistä se enempää. Ne on vanhaa jo. Ne on vähän. Mutta sitten yksi video, mistä kannattaa, oli 30 minuutin se suoraan. Niin oli. Me ei oikeastaan juttu suoraan. Mutta voidaanko me lähteä Kiinaan päin? No, että me ei edes tiedetä, että me mennään Kiinaan päin. Niin. No mut joo, palataan sit kun tulee tää. Me koitetaan saada nämä valot sillä hienosti. No niin. Mut Illi sanoi, että sillä on vaikeuksia nyt. Joo, ei tarvitse välittää siitä. Väistä. Täältä on muuten aika hyvät näkymät, aina mä näytän teille. Vitsi, mun tekis mieli hyppää tohon. En mä hyppää. Täällä on hyvät näkymät, katsokaa. Näkyy hyvin. Katsotaan. Puhelinpidike. Eikö tää tossa? Okei, vatso. Tämmönen. Sitten taas nelikontia. Ylös selvittää. No nyt toi kuvaa meidän tekemistä.
koetaks sä kiamurtaa ne siihen? Se ei kuulosti. Ämpä. 10/10. Hyvä. Mitä? Joo. Nää on niin hyviä. Tulti just. Joo. Paljon te syötte? Mutta ainakin 4 nukettia ja normiväärään ranuja. Paljon Niila söit? Sama mulle. 4 nukettia. Joo. Joo, me tultiin just tuossa luistelemasta. Pitäisikö meidän korjaa meidän biisi? Ehkä hyvä idea. Ehkä vaan. Jipa. Mulla syöttiin tosta sen sun itelles. Onks toi mikä brändi? Kännykkä? Samsung? Samsung. Mä ostanut OnePlussa. Pitää katsoa. Joskus ostaa joku hyvä OnePlus. Sama OnePlus kuin mulla, se on hyvä. Musta on varmaan saman kuin äitillä. Sillä on OnePlus 12. Siinähän saadaan hyvä kamera. OnePlus on nyt tehty OnePlus 4 Litein ostaa. Niin. Ei se oo vielä tehty. Onko se korjaa meidän base? Joo. Joo, me ei enää tänään. Tää on viimeinen klippi, kun me kuvataan tuolta päivältä. Niin Varmaan. varmaan, jos ei tuu mitään enää. Ideoita. Jep. Ja kertokaa, jos te tykkäätte näistä tämmöisistä yökylätapaisista videoista. Joo. Mutta... Mitä muuta ei sanoa? Mitä? Me saatiin just hullu idea. Liian hullu idea. Te näette sen sit, kun se on ehkä toteutettu. Ehkä. Mut joo, me mennään toteuttaa sitä nyt ehkä. Sileet ulos.